Terve morjessa päivää! Se on Jesse ampumalinjalta. Tänään meillä on tarkastelussa Ensio Firearmsin Kar 21. Lähdetään kattoo millainen vekotin tää on. Elikkä meillä on käräjämiehen Automatic Rifle Kar 21 tänään käsittelyssä ja vähän tarkastellaan, että millainen vekotin tää on ja mitäs tää meillä niin kuin sanoo niin sanotusti. Elikkä kyseessä on puoliautomaattikivääri kaliberissa 223 tällä hetkellä. Tää on multikaliberi rifle, eli tästä saa rekyylivastimen irrottamalla piippua ja lukkoluistiyhdistelmä ja lipaskuilun vaihtamalla niin kaliberia vaihdettua esimerkiksi 308. Tällä kertaa tässä jaksossa me käydään läpi tää 223 versio läpi ja kakkososassa katsotaan vähän taistelukivääriversiona 308. Mutta pitemmittä puhetta käydään vähän läpi päällinpuolin millainen kivääri tää on. Käydään vähän etupuolelta läpi mitä täältä löytyy. Eli kärjestä löytyy suulaite, liekin vaimennin, liekin sammutin, Ensio oma valmiste ja siinä on valmiiksi kierteet vaimentimelle ja siihen menee Ase Ultran pöntöt paikalleen suoraan näppärästi, ettei tarvi erikseen ostaa sitä Ultran suulaitetta. Sitten meiltä löytyy 16-tuumainen piippu, väntä kaasutoiminen, eli täällä on väntä, joka työntää lukkoluistijärjestelmää taaksepäin ja ase syklaa sitä kautta, eli sanotaan väntäaseeksi. Meillä on monoliittinen yläkerta, eli tää on kokonainen yksi palikka, tää yläkerta, ja silloin saadaan, että meillä on tää koko kisko, kaikki järjestelmät yhtenä palikkana niin kuin tehty, ja se tuo omanlaisinsa etuja esille. Sitten täältä löytyy kaasusäätöjärjestelmä, täältä löytyy S-suppressed, ja sitten on rifle-kiväärille, tai siis suorakaasulle. Z-merkintä tossa on, mutta se tarkoittaa, että kun ammutaan ilman vaimenninta lyödään tuohon asentoon. Niin kaasua riittää sitten syklaamaan pakkasellakin, nytkin meillä on 15 astetta, niin katsotaan miten toimii. Mutta jatketaan. Käden sijasta löytyy M-lock-palasia tai paikkoja. Siihen saa sitten kaikennäköistä härpäkettä kiinnitettyä. Meiltä löytyy latauskahva. Vähän paikkoja hihnalenkeille. Päälle me ollaan tommonen EOTech pistetty nyt testiin. Ja sitten meillä on irrotettava lipas. Tähän menee AR-tyyppiset lippaat. Meillä MacPulleja tänään käytössä. Sitten kontrolleilta meiltä löytyy kummankin puoleinen vaihdin. Lippaa vapauti vasemmalta puolelta. Että myös AR-tyyppisesti oikealta puolelta. Sitten, niin kuin sanoin, niin latauskahva. Tosta noin ja ammuttaessa latauskahva pysyy paikallaan. Et se toimii vähän niin kuin handstoppina samalla tossa noin. Et se on mukava tämmönen vakiolisäos. Ja se on vaihdettavissa kummallekin puolelle. Ampujan kätisyydestä ja mielestä riippuen. Viimeisellä patruunalla meillä jää lukkoluisti taakse. Ja me voidaan vapauttaa se tosta luistin vapauttimesta. Näin. Meiltä löytyy liipasin, laukaisukoneisto, pistoolikahva
ja säädettävä perä. Hyvä puoli näissä on, että tähän saa semmoisen perän kuin haluaa, eli tää on milspekkiputki, niin tähän saa AR-tyyppisiä periä ja pistolin kahvoja ampujan mieltymyksen mukaan. Takaa löytyy sitten vähän hihnalenkkiä lisää. Semmonen ase, se on päältä päin. Lähdetään laittamaan lippaat täyteen ja ammutaan pikkasen ja käydään vähän laukaisukoneistoa läpi ja tehdään tommonen pienimuotoinen build drill-testi. Kaiken näköistä muuta pientä härpäkettä. Mennään katsomaan mitä saadaan aikaiseksi. No niin, nyt on päästy ampumaan paikoille ja lippaat on ladattu, niin pistetään lipas sisään. Liikkuvat taakse ja katsotaan miten se käy. Kaasusäätö on nyt kiväärikaasuille. Käy ja paukkuu ja kukkuu niin kuin kuuluukin. Laukaisu varmaan monia kiinnostaa, että millainen se on. Tässä on tosiaan Ension oma laukaisukoneisto. Se on tosta kun se ottaa, vaihti alas. Siinä on pieni take-up, sitten puristus. Se on aika selkeä. Resetti, kevyt. Ei niinkään niin raskas. Tai tommonen pomppaava se resetti. Et se on hyvin selkeä, miellyttävä ja toimii hanskatkin kädessä. Pistetään hanskat takas käteen, täällä on 15 astetta pakkasta, niin alkaa olla vähän vilponen. Nyt meillä on maagisesti ilmestynyt vaimennin paikalle ja kaasut on säädetty SM-kohtaan, niin katsotaan miten tää käy tolleen niin kuin vaimennettuna. Aika miellyttävä. Ei se rekyyli, nyt kun tuli vielä etupainoa vielä, niin tää on hyvin niinku rekyylivapaa ase, sanotaan näin. Miellyttävä ampuu ja ehkä se paino tulee siinä sitten lisää, jos ajattelis, että mihin tarkoitukseen tää on. Et ei välttämättä ehkä kilpa-ampujalle. No, toki ehkä kilpa-ampujallekin tietyillä spekseillä, mutta ehkä enemmän viranomaismeininkiin tarkoitettu kivääri. Ja mikä se plussa, niin kun puhuin, niin tässä on tää monoliittinen etukisko tai yläkisko. Niin tähän saa lasereita ja kaikennäköisiä vempaimia kiinni ja ne pitää kohdistuksensa just niin kuin pitää. Mutta silloin sitä painoa kanssa tulee sinne etupuolelle aika paljon lisää. Niin sen mikä mä ehkä tästä sanoisin, niin lyhyempi piippu olisi tähän aika makosa. Sanotaan tommonen 12-11 tuumanen. Tätä mun mielestä saa vaan siviilinä niin 16 tuumasena versiona. Et jos se olisi tohon noin ja siihen se pönttö perään, niin sitten tästä tulisi aika kivan kokoinen paketti. Ja sillä ehkä se veisi sitä etupainoa pikkasen pois, ja siitä tulisi vähän semmonen niin kuin paremmin käsiteltävä. Mutta tämmöisenäänkin aika toimiva vehje. Ja EOTech sopii tähän kuin nenäpäähän mun mielestä. Se on hyvällä tähtäimellä on helppo ampua ja mukava ampua. Ja nyt päästiin ase tyhjäksi. Voidaan vaihtaa lipas. Semmonen asia mitä mä oon nähnyt, niin meillä on tämmösiä peltilippaita nyt kans mukana. Niin koitetaan, että toimiiko se miten semmosen kanssa. Saatiin sinne se lukittus ja voidaan päästä liikkuvat takas. Hyvin se toimii näiden peltilippaidenkin kanssa. Että kokonaisuutena niin näkisin, että tää on hyvinkin niin kuin kestävän oloinen. Tässä tuntuu, että tää on jämäkkä ja se paino tuo semmoista aseen tuntumaa siihen paljon enemmän. Että se on mikä niin kuin siinä painossa tulee itselleni, että sitä kun lähtee, heikko mies kun olen näköjään, niin se, miten sitä nostelee sitten vaimentimen kanssa, niin se on aika tommonen raskaan oloinen, mutta ylipäätänsä niin kuin erittäin mukava ampua. Se paino tuo sitä ampumaan tuntumaan aika kivasti ja nimenomaan tää latauskahva tässä edessä, niin ei tarvi erillistä handstoppia laittaa tohon, vaan käden saa kivasti siihen. Ja hyvin käy ja kukkuu, ei ole valittamista. Ammutaan toi lipas tyhjäksi, katsotaan jääkö meidän liikkuvat taakse vielä tällä peltilippaan. Viimeinen paukku lähti ja
liikkuvat jäi taakse. Hyvin pelaa ja vörkkää ja vaimentimessakin alkaa olla lämpöä. Lähdetään testaamaan pari testiä. Kuten jo aikaisemmin todettiin, niin tämähän on enemmän ehkä palvelustyyppinen ase. Ja kun tää on multikaliberinen ase, niin silloin se tarkoittaa, että meillä on 223 ja 308. Meillä olisi niin kuin rynnäkkökivääri ja taistelukivääri. Mitä on niiden hyviä ja huonoja puolia? No, rynnäkkökiväärikonfiguraatiossa saat paljon enemmän kannettua patruunaa mukana. Sitä on helpompi ehkä kontrolloida. Ja 308 sulla on taistelukiväärillä sitten tommonen enemmän voimaa siinä laukauksessa, mutta se patruuna painaa, niin sä saat niin kuin vähemmän patruunaa kannettua mukana. Nyt käydään vähän 308 223 eroja tämmöisellä käytännön testillä kuin Pill Drilli. Eli ammutaan SRA-tauluun, etäisyyt meillä on 10 metriä, niin 6 laukausta niin nopeasti kuin pystytään. Katsotaan vähän, että millaista aikaa se vie ja miten pystytään kontrolloida sitä hajontaa. Koitetaan. Onko ampuja valmis? Valmis. Piip! Semmonen. 6 laukausta. Ja näyttäisi olevan A-alueella kaikki. Haluatko ampua vielä tois? Otetaan toinen kerta. Piip! Oliko siinä 6? Taisi olla. En laskenut. Käydään laskea taulun katsoa miten osuttiin. Ja kuten nähtiin, niin 10 metristä eli nopeasti pystyttiin vaikuttamaan ja keskialueelle, A-alueelle saatiin tämmönen kokoiseen kasa. Eli parempia ampuja varmaan saa tiukemman kasa, mutta tällä nyt mentiin tämmöttis 223. Koitetaan 308, että miten sillä pysyy hanskassa. No niin, sitten on 308 vuoro Pill Drillissä. Eli tämmöisenä pienenä muistutuksena ensi jaksossa käydään tää 308. Käydään nyt näitä eroja vähän läpi ampumatuntumassa ensi alkuun. Niin otetaan toi Pill Drilli, 6 laukausta, tämmönen 10 metriä matkaa ja katsotaan millainen rekyylihallinta tähän hommaan löytyy. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio. Piip. Oli 7. Oliko 7? Oli. Ei osaa mies laskea. No niin, siellä 6 löytyy sitten vielä. Sitten uudestaan. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio. Piip. Ja taisi taas tulla 7. Onko mä noin huono laskemaan? Mut joo, enemmän se potkii. Mennäänkö taululle? Mennään taululle. Niin kuin nähtiin, niin 308 potkii vähän enemmän, mutta ei se aika hyvin tälläkin pystyy rekyyliä hallitsemaan. Muutama 3 karkas tohon T-alueelle, mutta keskimassaa sitä onnistui hyvin. Se napsutti sieltä ulos, että ei paljon eroa oo. Paljon eroa on aikakin. Varmaan 223 pikkasen nopeampi kuin siihen tottunut, niin yhteenvetona tähän voisi sanoa, että Kar 21 rekyylin impulssi ja hallinta, niin se on yllättävän hyvä. Ampujaa kun harjoittelee vähän lisää, niin menee varmaan paremminkin. Semmonen testi tällä kertaa. Semmosta. Toi yhteenvetona Kar 21 mielipiteitä ja ajatuksia ja 223 nimenomaan, niin huomattiin, että erittäin mukava ampua. Painoa on jonkun verran enemmän, mutta se paino tuo mukanaan sitä rekyylin hallintaa aika mukavaksi. Tuli aika paljon laukauksia alle ja toimintavarmuus huomattiin, ettei mitään ollut suurempia häröjä sen kanssa. Ja erittäin mukava platformi ehkä viranomaisille. Reserviläiselle joo, mutta minkälaiselle reserviläiselle? Onko se kilpa-ampuja, toiminta-ampuja? Niin silloin sä haluat varmaan sen nopean arskan kevyemmän ja virität sen tappiin siihen, on aftermarketin osat vähän suurempia. Vai sitten tommonen kotivarareserviläinen sotvamies, niin sille tämmönen voisi olla erinomainen vaihtoehto. Sitten viranomaisille. Sille tää varmaan tarkoitettu, kun suurin osa. Teillä on
Tämä monoliittinen ylärunko tarjoaa sen, että saa pidettyä vehkeet kohdistettuna, laserit, kiikarit, sekä se tarjoaa niin kuin kestävän, ns. Panssarivaunulla ajetaan yliversio. Tommonen, no tietenkin viranomaistason AR:tkin on semmosia, mutta ne on kevyitä ja siinä tulee semmoinen tuntuma, että sen saa niin polveen lyövällä poikki, mutta tällä ei sitä tule, koska ihan selkeästi ihan erilainen ase. Mut summa summarum. Tää on ihan pätevä kivääri. En mitään pahaa tästä keksi sanottavaa. Jos mä jotain haluaisin niin ehdotuksia tehdä, niin tähän päälle, Picatinin päältä puuttuu tommoset T-merkinnät. Eli on vähän arpomista nyt, kun sä vaihdat kaliberia ja kiikaria, että meneekö se samaan kohtaan suurin piirtein tuo tähtäin aina, kun siitä väleistä puuttuu nuo T-merkinnät. Eli tommosissa sota-arskoissa on semmoset, jokaisen välissä on lukee T1, T2, T3, niin sä löydät referenssipointin sille, mihin sä sen optiikan pistät. Muuten niin helppo purkaa, helppo kasata, kaliberivaihto on suht yksinkertainen, siinä ei kauan mene. Ampumatuntuma on erinomainen. Ihan hyvä vehihän tää on. Suosittelen kaikille, ketkä niin kiinnostunut tästä, niin koittamaan ainakin. Semmoista kaikkea tällä kertaa ampumalinjalla. Mukava, kun katsoitte videon loppuun ja tykätkää, kommentoikaa, laittakaa kanava seurantaa. Se on niinku ilo tehdä näitä videoita teille ja teitä varten. Kertokaa mitä te haluaisitte kuulla. Ja nimenomaan ensi jaksossa katsotaan 308-versio tavallisesta vehkeestä. Se on morjens!